Montreal Canadiens NHL 25 franchise mode jatkuu taas kakkoskauden runkosarjalla. Mä teen koko Montrealia järisyttäviä moveja. Entä miten Mikko Rantanen suorittaa varastettuaan kaikki meidän rahat kesällä? Tästä jatkuu kausi 2. Viime videossa Mikko Rantanen 3 peliä 15 miljoonan pahvilla 0 plus 0. 0 plus 0 on 0. Nyt silmäillään Rantasta, että mitä täällä tapahtuu, ja katsotaan tilanteen mukaan. Edelleen mä oon sitä mieltä, että nyt kun me lähdetään simuloimaan tätä runkosarjaa, niin tällä jengillä pitäisi taistella ihan divarin kärkisijoista. Simuloidaan tää eka kuukausi tähän alkuun, ja nyt pitää mun general managerina pahoitella teille tilannetta. Mulla ei puvun takki, mulla hiukset pystys, ei oo yhtään fresh nyt. Mä oon suoraan kuin jostain beachiltä tullut. Mutta toivottavasti tulokset ei nyt näytä siltä, miltä GM tällä hetkellä. Mitä täällä tapahtuu? 4 voittoa, 5 voittoa, 6 häviö. Ei, tää on ihan järkyttävää tää kauden startti. Ehkä se huono puolustus, ehkä Rantanen, ehkä 8-5 häviö Torontolle. Nyt valot päälle on. 7, okei, nyt simulointi 6. 18 peliä nyt pelattu runkosarjaa. Mitä siellä kentällä on tapahtunut? Okei, on se Rantanen vähän herännyt. 15 pistet, 18 peliä. Suzuki yli piste per peli. Mut kuka ei suorita? Miksi me ollaan hävitty niin paljon? Lane Hudsonkin +7, kaveri pelaa ihan kuin eläin. Kaikki on plus-miinuksessakin plus. No eihän tässä pitäisi olla. Okei, täältä löytyy Roy Newhook. Okei, nyt neloskenttä selkeästi muutoksilla. Wallstedtkin on pöntössä pelannut ihan hyvin. 91%. Joo, tää on nyt ihan muutamasta kentästä kiinni. Tai yhdestä kentästä. Neloskenttää pitää herätellä. Harvey Pinard pois, vaikka Roy oli mun huonoin miinuspelaaja. Niin se on nuori. Mä haluan, että se kehittyy vielä 22-vuotias. Vaihdetaan itse asiassa vähän kolmos- ja neloskenttä. Eikö itse asiassa ei vaihdeta. Kolmoskenttä on ollut ihan hyvä. Joo, tehdään tommonen pieni muutos. Eli Barrebulee tohon nelosen laitaa ja toivotaan, että jos tää vähän jeesis. Mun kolmospari oli kanssa tosi paljon ottanut miinusta, mutta mä en usko, että me sille voidaan mitään. Tässä kun kausi menee pidemmälle, niin mä kyllä ehdottomasti haluun kolmospari. Vähän enemmän playoff-kokemusta, vähän semmoista jämäkkyyttä. Simuloidaan taas kuukausi tänne Coloradon matsiin, se voitais käydä ihan katsomassa. Mutta katsotaan, miten nyt tähän asti menee. Pieniä muutoksia neloskenttää. Nyt tarvitaan niitä voittoja. Heti 3-0 voitto sieltä, upeeta. Carolina seuraavaksi ja häviö, mutta sieltä Vancouver taas voitto. Winnipegin voitto ja siitä Dallas häviö. 13, 11 ja 3. Ei tää nyt ihan kauheasti parane vielä ja sieltä 6-1 Tampa Baylle. Tässä on vielä pari peliä ennen sitä Coloradoa ja mietitään sit sen jälkeen mitä tehdään. 4 häviöä peräkkäin. Äijät. Mä luulin, että mä olin rakentanut supertiimi, mutta mä oon rakentanut ihan tässä setelinipu. Pelaajat näki, että GM tuli tämmöisessä asusteesta aina näin. Niin ei ne halua suorittaa. Mun hiuksetkin menee oikein näytä Einsteinilta saakeli. Oispa yhtä fiksu. Mennään nyt ihan eka kattoo joukkueen asennetta. Kellä täällä on asennetta? Roy on johtaja pukuhuoneessa. Joshua Roy. Ihan tosissaan. Kello huono asenne. Harvey Pinard. No sä oot jo ulkona kokoonpanosta. Ihan sama. Mennään juttelemaan vähän Martin St. Louisille. Mitä siellä kaukalossa tapahtuu? Pelisuunnitelma. Martti. Pelisuunnitelma nyt pitäisi olla se, että me voitetaan pelejä. Omiin menee ihan liikaa kiekkoja, mitä mä oon kattonut. Käydään läpi pelitaktiikkamme. Minusta nykyinen järjestelmänne on kunnossa. No ei ole Martin, kun emme voiteta pelejä. Et sä voi noin sanoa. Jatka. Valitettavasti tästä ei voi keskustella. Haluamme sinun pyörittävän samaa järjestelmää kuin päävalmentaja AHL:ssä. No ei se nyt ainakaan huonompi voi mennä. Kiitos Martti. Tää on selvä. Tähän väliin neuvotellaan vähän mun sopimustilanteesta. Viime videon kommenteissa porukka oli huolestuneita siitä, että mulla ei ole nyt palkkakattoa ollenkaan ja Lane Hudsonin soppari on menossa ensi kesänä katkolle. Ei hätää, mulla on tää hoidossa. Mä voisin jo nyt vähän lähteä Hudsonin kanssa neuvottelemaan, että minkä tyyppistä diiliä sä haluisit ottaa. Arvostan valmiuttasi tähän keskusteluun. Läsnä olesi on tärkeä. Mä osaan puhua. Arvostan valmiuttasi tähän keskusteluun. Läsnäolosi on tärkeä osa organisaation... Mä en oikeesti osaa puhua. Ihan sama mennä eteenpäin. Ja olemme valmiit tekemään tarjouksen, joka heijastaa yhteistä kiinnostusta tulevaisuudestasi kohtaa tässä. Noniin. Ei. Toinen on mukava kuulla ja toivottavasti se näkyy tarjouksessa. Mistä haluaisit aloittaa? Siis täällä jätkällä on ihan dollaripidot nyt niinku silmissä. Keskustellaan sopimuksen ehdoista. Mitä sä pyydät? Minulla on mahtava tunne organisaatiosta. Puhutaan sopimuksesta, joka on 6. Joo, ei siis 6 vuotta Hudson ihan hyvä. Mutta mikä se sun palkkatarjous on? On hienoa, että olemme samaa mieltä 6 vuoden sopimuksesta. Se toimii minulle hyvin. Palkan lähtötasoksi ajattelisin 6,7 milliä. Me ryöstetään Hudson.
Mitä? 6 vuotta, 675? Eihän toi oo yhtään mitään. Sehän oli siirroistava lause. Tää on ihan uskomaton oikeesti. Olen valmis tähän, Hudson. Tää oli ihan siis... Mä luulin eka, että sulla oli dollaripidot silmissä, mutta tämähän oli nyt ihan... Tää on aivan käsittämätön diili. 21-vuotias, jo nyt 87 overall eliittipotentiaalilla, alle 7 vuoden sopparilla. Se on vähemmän kuin Montour. Mut niin, Hudsonin rahat hän tulisi Patrick Laineen sopimuksesta. Laineella on 10 miljoonaa sopparia jäljellä. Mä en vielä halua tehdä Laineenkaan jatkoa. Mä haluan nähdä, miten se pelaa tämän kauden. Katsotaan paljon se pyytäisi tällä hetkellä. Ei Lainekaan pyytäisi kuin 6,6. Jos Laine pelaa hyvän kauden, niin kyllä mä ehdottomasti haluan pitää sen, mut. Nyt pitäisi tää kurssi vähän kääntyä. Muita free agentteja ensi kesälle, niin Ducky, Dadunovi, enemmän näitä kolmoskentää äijiä, mitä me hommattiinkin tuossa off-seasonilla. Et silleen joukkojen runko on kunnossa, joka on tärkeää. Me ollaan meidän Divaris 7. kaukana playoff-paikasta. Semmonen 6 pistettä. Tästä pitää ehdottomasti parantaa. Nyt katsotaan kyllä meidän tehtyjä ja päästöjä maalin keskellä. Tosta se näkyykin hyvin. Me ollaan tehdyissä maaleissa liigan top 5 huonoimpia. Ja päästettyis 13. Eli tehdyt maalit on tällä hetkellä se ongelma. Alivoima on liiga huonointa ja ylivoimakin on 25. Noniin, mä keksin ratkaisut tähän. Mulla on nyt Vegasille todella mielenkiintoinen ehdotus. Ja ennen kuin poltatte mut roviolla, niin kuunnelkaa mua. Slavkovski ollut pieni pettymys tähän asti, ja en tiedä Mikko Rantasen tulon jälkeen, onko enää samaa roolia joukkueessa. Kaveri teki viime kaudella 67 pistet miinus 12, aika samassa tahdissa tänä vuonna, kakkoskentässä. Mä tarviin nimenomaan mun mielestä sinne puolustukseen parannusta. Vegas on valmis luopumaan McNabbista ja White Cloudista. McNabb 34-vuotias, Stanley Cup-kokemusta, 83 overall. Hyvä puolustava puolustaa just sinne kolmospariin, mitä me tarvitaan, ja White Cloud. Vähän nuorempi äijä, mutta sama juttu. Mä heitän mun kolmospakkiparin vaihdossa, jotka on ollut aivan seteleitä, ja mä saan vielä päälle Pavel Dorofevin. Sori, jos nimi meni väärin. Pelannut itse asiassa paremman kauden kuin Slavkovski. Piste per peli, pari vuotta vanhempi 25. Mutta huonompi potentiaali. Vaihtoarvot on aika tasa, mutta Vegas ei itse asiassa halua yhtäkään pelaajaa, ketä mä oon laittamassa sinne, mutta katsotaan meneekö läpi. Ne sais kuitenkin ylivoimaisesti tämän treidin isomman assetin, joka on Slavkovski, mun mielestä ihan superhyvällä diilillä vielä monta vuotta. Ja noin! Vegas hyväksyy! Mitä ootte mieltä, äijät? Tää oli ensimmäinen tämmönen, että musta tuntuu, että moni ei tykkää tästä treidistä nyt ollenkaan. Mulla on tässä visio. Älkää vielä hyökätkö mun päälle, odottakaa tää kausi loppuu. Katsotaan, oliko tää worthi. Tuskinpa kukaan voi väittää, että Vegas häviää tässä kaupassa. Mä katsoin, että ne vaihtomittarit oli aika tasa, mutta mun olisi vielä enemmän varmaan pitänyt pyytää. Musta tuntuu, että Vegas nyt alimui vähän Dorofevia kuitenkin tässä hommassa. Ja niiltä lähti pari tärkeät palasta kans joukkueesta. Vegas oli ihan NHL:n parhaat joukkueet ollut tähän tällä kaudella. Nyt me saatiin isoja palasia sieltä. Joo, me annettiin paljon, mutta tossa oli nyt sekin idea, että tostakin aukeaa nyt 8 millistä palkkakattoa seuraaville vuosille Slavkovskista, vaikka se olikin hyvä diili, mutta kuitenkin. Aika ylimielisesti mun mielestä Vegas vastasi mulle. Joo, Slavkovskista voi tulla yli 90 overall, mutta Dorofev nyt jo takas, ja tää paras meidän puolustusta roimasti. Kattokaa nyt McNabb, Reinbacker, Google, White Cloud. Tässä on jo paljon enemmän järkeä. Laittaisin Google kakkospariin. Itse asiassa en laita. Laitetaan ne näin, niin sitten on niinku puolustava pakki ja hyökkäävämpi pakki molemmissa pareissa. Tässä on enemmän järkeä. Noniin. Dorofiev ottaa suoraan Slavkovskin paikan tosta kakkoskentästä. Toivotaan, että toikin parantaisi vähän mun hyökkäystä. Tää ei oo ainakaan toiminut kauhean hyvin, tää Troy ollut tossa kolmosessa, niin vaihdetaan tää takas. Harvi Pinard pois, totta kai. Tää nelonen ei toiminut ollenkaan, kun se oli siellä, joten Barre bulee siihen. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten tää trade vaikuttaa tähän joukkueeseen. Mä oikein itekään tiedä vielä, mitä mä oon tästä mieltä. Mä haluan tehdä muutoksia. Mä oon oikeesti sitä mieltä. Kyllähän täällä YV:llä on pakko tehdä tulosta, ei muuteta tätäkään. Siis onhan tää nyt niinku pakko olla semmonen jengi, jolla voi taistella. Sen takia mä nyt tein noinkin isoja ratkaisuja. Mun mielestä meidän rosteri on tällä hetkellä jo semmonen. Noniin, ja Hudson hyväksyy jatkosdiilin, tärkeetä. Mun mielestä meidän rosteri on tällä hetkellä semmonen, jolla pitäisi pystyä kilpailemaan. Sitten on Colorado Avalanche vastassa 18-11, 3 rekordilla. Mennään hitaaseen simulaatioon tässä, ensimmäinen erä. Katsotaan nyt, miten ensimmäinen peli uusilla pelaajilla lähtee. Laine tehnyt heti, Suzuki heti, toinen erä. 3-2 häviöllä ollaan Coloradolla. Kolmas erä. 4-4. Tiukka on. Ja Dorofev heti ekas pelissä. Hienoa. Ja muistakaa, Dorofev on tehnyt piste per peli tällä kaudella. Musta tuntuu, että mun koko ajan pitää nyt suojella tätä diiliä. Mutta joo, kertokaa kommenteissa, mitä mieltä on. Mua nyt todella paljon kiinnostaa. Vähän niinku Dallas Mavericks MBS antoi Luka Doncicin Lakersiin, jos joku seuraa korista. Niin mä vähän niinku annoin nyt Slavkovskin vaan Vegasille.
Tietenkään Slavkovski ei ole niin hyvä, mutta tossa oli vähän sama. No niin, ja tärkeät pisteet himaan nyt. Ensimmäinen peli uusilla vahvistuksilla. Tää olisi tärkeä nyt jengin kemian kannalta. Suzuki, Rantanen ja 15,5 milliä. Tosta pitäisi laittaa rivan kautta sisään. Montuur, Rantanen, Suzuki. Ajetaan levyyksi. Tää on paha. Makar McKinnon 2-1. Kyllä nyt soi omissa. Onpa ylimielinen muuvi McKinnonilta ja ihan levyyksi. Nätti, ottakaa nyt se kiekko jonkun. Rantanen, Seidille McKinnon. Vanhat joukkuekaverit. Niin joo, me pelataan Rantasen vanhaa seuraakin vastaan. Se meni tässä kaikessa härnällisesti nyt ihan ohi. Rantanen. Suzuki! Me painaa läpi! Ja Rantaselle! Nyt Mikko, kamo vanhaa seuraa vastaan. Kyllä! Mikko Rantanen, 15,5 milliä, näyttää hintansa. Nättiä! Ja uudet vahvistukset saman tien antaa jengille oikean suunnan. Ja kärkikamppailusta iso voitto. Nyt mennään joulukuun loppuun. Simuloidaan suoraan tammikuun loppuun. Ja toivotaan nyt, että tää trade vähän niinku herättää tämän joukkueen siihen potentiaaliin, mikä mä uskon, että tässä on. Tammikuun lopussa me ollaan 5 ottelun voittoputkessa, mutta ennen sitä oli erittäin epätasasta, mutta kyllä tää nyt näyttää paremmalta. Me ollaan tällä hetkellä wildcard-paikalla 4. Me ollaan playoff-paikasta tasapisteissä, eli me ollaan nyt päästy takas playoff-hunttiin. Tää on todella hyvä. Eli meidän joukko ainakin tällä hetkellä suorittaa paremmin noiden hankintojen jälkeen. Suzuki on vieläkin aivan isäntä. 61 pistet, 51 peliä, jatkaa samaa, mihin jäi viime kaudella. Teki kanssa yli 90 pistettä. Rantanen piste per peli. Mä odottaisin vähän parempaa. Ehkä se näkyy, että ei ole McKinnonia ja Makarin rinnalla. Ehkä se näkyy. Siis silti huipputehot. Mutta 15,5 millin palkkakatolla mä maksan Rantaselle niin kuin NHL parhaille pelaajille, niin mä odottaisin, että se olisi vähintään täällä, missä Suzuki on tällä hetkellä. Caulfield ohikausi, 41,51 peli, odotan parempaa. Dorofejev, hei, 39 pistet, 50 ottelua, 20 maalia. Pelannut hyvin. Laine -4. Pate hei. Nyt se ei tule jatkodiiliä tommosilla. Katsotaan, onko meillä miinuspelaajia joukko. Nyhko -16 ja Roy -2. Okei, joo. Neloskenttä. Me ollaan varmaan neloskentän takia oikeasti hävitty joku 5 matsia, kun katsoo näitä tilastoja. Meidän on pakko laittaa neloskenttä kuntoon. Mut kattokaa nyt tätä. Siis dissatkaa vaan mun tradea. En mä ois nähnyt, kukaan dissaa vielä, mutta mä haistan sen dissauksen. Magna +8, White Cloud +16. Ja pakistosta on kyllä tullut paljon tasaisempi ja voittavampi nyt. Wallsteadi vois vähän paremmin kanssa pelaa oikeesti tuolla pöntössä. Mut nyt hommataan vähän kokemusta sinne neloskenttään. San Jose tarjosi mulle mun joukkojen Lampaasta, Newhookista, Wenbergin ja Fleurin. Wenberg olisi sama kokonaisuus kuin Newhook, mutta pidempi ja ennen kaikkea työmyyrä. Eli toiseksi vähän semmoista 2 suunnan tekemistä mun bottom 6. Mä ehdotin vielä San Joselle, että ne ottais puolet Wenbergin palkasta. Sillä on 5 millin lappu. Mä ehdotan San Joselle, että ne ottais 2,5 milliä siitä. Katsotaan meneekö läpi. No meneehän se. Noniin, mahtava. Wenbergillä oli vain 1 vuosi kanssa sopparin jäljellä, että me maksetaan siitä nyt 2,5. Se ei oo tällä hetkellä paha. Calgary haluaa luopua Mäntästä, joka olisi iso työmyyrilaituri kanssa mun bottom 6. Mä antaisin niille vaihdossa Barre Bulletin ja sitten mä kattelin, mulla on näitä top 6 hyökkäjäpotentiaaleja, siis aivan törkeästi jengi täynnä, että mulla on mun huono niistä nyt varaa antaa tähän. Mä voin näyttää teille nyt, kattokaa mun top 6 prospektejen määrää, näitä on ihan törkeästi, että näistä nyt pitää ruveta luopumaankin, ei nää kaikki mahu NHL-rosteriin. Mesar Balle Bullet, sit mä laitoin vielä tohon 5. ja 7. kierroksen varauksen. Tää ei ollut Calgary ehdottama, tää oli ihan oma ehdottama, katsotaan meneekö läpi. Ei mene. Otetaan pikkuhiljaa draft-pikkejä poispäin ja katsotaan, muuttuuko tilanne. Ei vieläkään. Mennään ilman draft-pikkejä. No nyt meni läpi. Jes, eiköhän tää ollut win-win. Calgary ei muutenkaan voita mitään, niin niillä oli helppo luopumaan tästä. Sai top 6 prospektin tilalle. Mutta mä myös muutan nyt vähän hyökkäysketjuja. Mä laitoin Laineen ykköskenttään, Caulfieldin 2. nyt tällä kertaa oikealle puolelle. Eli mä vaan vaihon Caulfieldin ja Laineen paikkaa. Ja nyt mun 3. ja 4. kenttä näyttää paljon paremmalta. Mä vähän pelkän Dadonov, Wenberg ja Heineman rupeaa pyytää lisää jääaikaa. Mutta mä toivon, että ne näkee sen ison kokonaisuuden, että tää hyökkäys olisi oikeasti semmonen, millä vois voittaa. Että ne ei nyt turhaan rupee itkemään. Puolustus on vielä sama. Simuloidaan eteenpäin. Vähän yli kuukauden päästä on trade deadline, eli viimeinen vaihtopäivä. Simuloidaan sinne. Mä oon laittanut tradehousut jalkaan. Et oo koko vuonna missään GM-jaksossa nähnyt multa näin paljon tradeja. Mutta tätä jengi on pitänyt muovata. Tää ei oo ollut semmosessa
täydellisessä muotissa nyt alusta asti. Ja verrattuna nyt, kun mä olin Toronton GM, mun on paljon enemmän nyt itse pitänyt käsin tehdä asioita ja oikeasti muovata semmonen joukkue, minkä mä haluan. Ja nyt se rupeaa näyttää kyllä paperilta siltä. Meillä on puolustus, meillä on hyökkäys, top to bottom, ihan törkeässä kondiksessa. Hallitseva Stanley Cup-mestari Florida. Olisi ollut hyvä testi siitä, mutta hävittiin. Muuten nyt tulee voittoja. Ihan hyvältä näyttää. 3 ottelun voittoputki tohon noin. 31, 22 ja 5. Nyt rupeaa olla semmonen voittavan joukkueen rekordi. Kingsi 9-1 voitto Calgary. Tuleeko viimeinen peli ennen... Mitä ihmettä oikeesti? Ei. Mä en edes mene trade deadlinelle. Ihan turhaan mä meen. Boring. Säilytetään nykyiset. Aivan niinku uskomatonta. Jatketaan simulointeja. Me ei tarvitse mennä viimeiseen vaihtopäivään. 9-1 voitto Calgarystä ja 9-1 Kingsistä. Ennen vaihdettavien pelaajien päivää meillä oli 7 ottelun voittoputki. Come on äijät. Nyt on sen näköistä, mitä mä odotin ennen kauden alkua. Me ollaan meidän divarissa toisena, selkeästi playoff-paikalla. Hyvältä näyttää, 20 peliä enää runkosarjaa jäljellä. Simuloidaan kauden loppuun. Ja ei tässä pitäisi olla mitään. Ja näin, 3 päivää jäljellä runkosarjaa, mutta niin kuin näette tuolta oikealta, X Canadiensin vieressä, joka tarkoittaa, että me ollaan varmistettu pudotuspelipaikkaa. Vielä voitaisiin Toronto haastaa tuosta divarin 3. sijasta, mutta playoff-paikka on varma. Montreal Canadiens pääsee NHL playoffeihin muutaman vuoden tauon jälkeen. Siitä nyt on hetki taas aikaa, kun Montreal-fanit on päässyt haistaa playoff-tunnelmaa. Mutta GM:kin on talossa toisena vuotena. Ollaan tehty järisyttäviä moveja. Vaikka on ollut epätasainen kausi, mä oon sitä mieltä, että kaikki on mahdollista. Mutta meillä on meidän divisioonan voittaja Tampa Bay Lightning vastassa ensimmäisellä kierroksella. Ei missään nimessä tule helppoa. Vielä videon loppuun vähän tilastoja. Meillä oli 12 paras tehtyjen maalien keskiarvo runkosarjassa ja 16 paras päästöjen maalien keskiarvo. Ylivoima ja AV ei kyllä toiminut koko kaudella. Et voitais playoffeihin vähän yrittää taas herätellä sitä. Suzuki 95 pistettä, siis kaveri on meidän jengistara. Vaikka hommattiin Mikko Rantanen, niin Suzuki 6 milliä pienemmällä palkalla. 73 pistettä on näyttänyt, että hän on meidän joukkueen paras pelaaja. Mä oon Rantanen pettynyt näihin tilastoihin. Mä vaan olen. Piste per peli tolla pahvilla ei riitä. Mut Dorofev, hei, ihan samaa tulosta tekee kuin Slavkovski teki. Ja mä sain siihen päälle vielä paremmat pakit. Edelleen kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olette diilistä. Caulfieldit ohikaus, 61 pistettä. Odottaisin vähän parempaa. 90 overall kuitenkin. Patrick Laine 59 pistettä on tullut takapakkiin viime kaudesta, mutta plus 11. Pate on kuitenkin ollut voittava pelaaja. Mennään sitten loppuun asti vielä. Manthalkin 40 pistettä. Sekin ottaa kyllä aika paljon miinusta. Venber sama juttu. Ne kyllä pelasi hirveässä jengeissä ennen tänne tuloa. Roy on miinus 17. Koko kausi ihan sama kenen kanssa mä pelutin Royta, niin siinä on ollut kyllä heikko lenkki joukkueessa. Mun mielestä pakeilta ihan kelpo suorittamista nyt kaikilta, varsinkin runkosarjan lopussa. Magna plus 17 ja White Cloud plus 21. Meidän puolustuksen tukiranka, jotka hommattiin kauden alkuun. Vasteidiltakin todella keskinkertainen kausi, mutta silti ollaan tässä tilanteessa ja playoffeissa kaikki on mahdollista. Kiitos kun katsotte videon, tykätkää jos tykkäsitte ja muistakaa myös subata. Kiitos ja moro!